No niin, hyvää lauantai-huomenta. Matti on saapunut tänne pajalle ja se on tuonut vähän tavaraa mukana tässä. Ja niin kuin tiedätte, eli aika tarkalleen viikon päästä oltaisiin sitten lähdössä vähän koeponnistamaan tätä ladaa. Ja tässä vielä jonkun verran rakentelua, niin katellaan vähän mikä on tämän päivän suunnitelma. Ja katellaan, mitä saadaan aikaiseksi. Ja minä olen saanut tuon meidän pohjapanssari puupalikan höylättyä oikein korkuiseksi, niin ainakin sitä päästään laittamaan. Ja Matti on tuonut tänne, saadaan yksi tuommoinen reikä tuolta takakontipohjasta, tulppa, kumitulppa sinne. Ja kanttilampu ladasta, että saa nähdä osaako se olla. Niin, kyllä, juuri näin. Sitten meillä on tällaista turvavyöpehmustetta, tämä on ihan virallista, tai siis ei ole, tää ei ole kelvollista kypärän lähettyville. Sinne pitää olla erilaista, mutta tällä voidaan pehmustella kaikkea muuta. Ja suunnitelmissahan on, että tähän laitetaan tänne kummallekin puolelle näihin sivuputkiin vähän suojaamaan. Ja sitten tonne, ettei kolistella noita kypäröitä tuolla hirviästi. Tässähän on osa pakollisia tarroja, mitä pitää olla. Ensiapupakkauksen tarra, hinauspisteet pitää olla merkitty ja sitten tuo päävirtakatkaisija tarra. Nehän pitää olla tänne päävirtakatkaisijallekin tohon tarra ja muuta. Ne pitää laittaa ja mitä muuta. Matti toi muutamat sorarenkaat, päästään vähän mallaamaan tohon auton alle, että kaikki käy ja sattuu hyvin ja parhaat ja ainoat. Niin, Matti kehui just, että näissä oli hyvä pito viime kisassa. Ei vissiin pitänyt yhtään enää. Loppupäivästä. Niin. Ihminen paljon vaan se tuo Evo kolmonen syö tuota rengasta. Mut jos tehdään silleen, että laitetaan toinen, mikä on ollut viimeksi eessä, niin taakse. Ja risti. Risti. Niin, kyllä. Se kääntyy toiseen suuntaan ja pitää toisella puolella pyöräni. Joo, kyllä. Mutta ei mitään, kokeillaan näillä. Näillä on ne kyllä valtavan kovat, kun nyt kun on vähän kelikylmä. Ja kelikylmä, niin tää on kyllä niin mahdottoman kova. Joo, ei niissä hirveä pito varmasti oo. Mutta kyllä mä luulen, että nää lämpiää kyllä, kun lyhyään vaan pykäliä ylöspäin ja alaspäin. Kyllä. Mutta kyllähän nää muuten vielä on. Ei, lähdetään kokeilemaan. Joo. Tuossa on, hei Matti, tullut joitain kysymyksiä siitä RTP-rallispesiaalista, niin kerroppas vähän, mikä siinä on se homman nimi. Kun no siis ihan sehän on semmoinen, ensinnäkin ihan semmoinen, se ei ole niin kuin normimittainen kisa ollenkaan. Niin kuin myökään ei ole ennen semmossa oltu. Se on ilmeisesti vähän semmoinen rinttityyppinen homma. Että siellä on niin kuin, onko se 4,5 kilometriä on se yksi pätkä ja se ajetaan 2 kertaa. Merkkaatko sinä sitten joku kokonaisaika oli, vai? Oliko se 2 lenkin yhteisaika? Oli niinku se. Joo. Lasketaan yhteen. Eli vähän niinku rallityyppisesti, mutta se on kuin tommonen lyhyt pätkä, mikä ajetaan 2 kertaa. Niin. Niin tosiaan, eka kerta kun tommoseen lähdetään, niin ollaan tässä opiskelemassa itsekin sitä, mutta se oli niinku puolen päivän aikaa oli lähtö. Ensimmäinen auto lähtee. Kyllä. Ja sitten mä vaklaan täältä, kun mulla on puhelin auki, niin osoite on mikroradan tie 142, Laukaa Lievestuore. Elikkä onko se siinä, se on varmaan jossain siinä Ruuhimäen siinä mikroautoradan. No näin, mä ymmärrän. Lähettyvillä. Niin, on ainakin hyvin lähellä. Niin, kyllä. Vähän viittaisi siihen. Mutta sen puoleen meitä niin kuin lähellä. Kyllä. Ja minä nyt ymmärtäisin, että tänne saa niinku ennakkoon tutustua ilman moottoria. Niin. Eli polkupyörällä voi niin, käydä. Käytännössä se on varmaan polkupyörällä. Kyllä. Joo, tosiaan jotkut jo kyseli tuossa, mistä saa reittikarttaa ja muuta, mutta en mä tiedä, onko siihen ollenkaan semmoista ihan reittikarttaa saatavilla tonne noin, että ei varmaan ole. Kun se on tosiaan sama pätkä 2 kertaa, ei ole kuin se yksi pätkä, mikä ajetaan 2 kertaa. Niin. Eiköhän sinne yleisölle ole opasteet sitten lähempänä. Niin. Että kyllä, niin luulisi ainakin. Sinne kuka vaan kiinnostaa, niin
ennen puolta päivää, kun sinne tulee, niin ainakin jotain autoja näkee. Niin, kyllä, juuri näin. En tiedä, mikä meidän lähtönumero ei ole vielä tullut. Joo. Tai en ole ainakaan huomannut, että olisi tullut. Kyllä. No mitäs sitten, Vuorinen vissiin lähetti jotakin. Vuorinen lähetti, Harri Vuorinen, kiitoksia. Tämmösiä valkoisia tarra-arkkeja, mistä tehdään noihin oviin nuo numero... Numerokyltin pohja. Niin. Ja sitten tuli punaista tarraa tuli kanssa. Tästä, no Pete keksi, että leikataan tästä nuolia ja laitetaan noihin... Niin näin. Ikkunoihin nuo, missä on nuo veettävät sokat. Niin. Kun meillä on tässä tällaiset tosiaan nämä ikkunat on lukittu tällaisilla nailon putken pätkällä, niin laitetaan tuohon semmoiset pienet nuolet, että sit jos tulee semmoinen tilanne, että jonkun tarvii siitä irrottaa sitä, niin näkee heti, että missä kohdalla ne siinä on. Tämä tilanteessa, kun vetää vaan putket irti ja painaa tuon lasin tuonne. Niin, se lasipäin mennöön alas sitten tuonne oven sisälle, kun nuo putket irrottaa tosta noin. Siinä on sellainen toi rakenne noissa etuikkunoissa. Niin, joku on tainnut joskus kysyä, että miten olette toteuttanut sen. Kyllä. Sen että se on laukastavissa molemmin puolin. Mm. Tässä nyt on tälleen. Niin, meillä on tuolta sisäpuolelta voidaan ottaa sitten, sama putki tulee läpi, niin sisäpuolta voidaan sitten ottaa ja nykästä putket pois, niin saadaan sisäpuolta se irti tai täältä ulkopuolelta sitten. Molemmin puolin on käytettävissä tuo ikkunan vapautusmekanismi. Joo. Erilainen kuin vanha systeemi. Niin, kyllä. Mutta ei mitään, myöhän ruvetaan tässä kohta vähän hommia. Ja mietin, sinnehän olisi nuo eturoisken läpäät ainakin. Ja pohjapanssarille pitää kiinnittää tuonne etupalkkiin. Ja sitten oli niin vähän suunnitelmissa, että kun alustaa pitäisi saada sitten. Sinne pitäisi vähän semmoista kiveiskumassaa saada paikkapaikoon ainakin laitettua. Niin sinne pitäisi nyt ensin saada maalia, sen pitäisi saada kuivaa ja sitten kiveiskumassa. Niin jos koetetaan vaikka tänään laitella vähän maalia sinne, niin sitten viikon päästä se olisi jo sellainen, että sinne voisi sitä kiveiskumassaa sitten vähän laittaa. Niin laittaa sitten päästään lämpöiseen. Kyllä. Ja oliko niin, että ensi viikon perjantaina olisi tarkoitus pyöräkulumat sitten päästä tuonne kulumille säätämään ja... Se on oikeastaan se viimeinen mahdollisuus. Niin. Kyllä se silleen oli... Sellainen suunnitelma. Ehdoton ehkä. Niin, ehdoton ehkä. Niin, se olisi silloin sitten auto olisi kärrillä lauantaita varten. Että kyllä. Se olisi sen puoleen kävisi kyllä. Sen verran tuossa vielä... Niin. Sen verran vielä meinasin itse ainakin noita miupuolen turvavöitä pitää vähän säätää vielä. Siinä oli... Tullan Topi istui viimeksi, niin minun pitää vähän omille jäljille säätää niitä. Mitenhän se oli tuo ohjauspyörä nyt siupuoli sitten, että pitikö sitä vähän säätää vielä vai oliko se Minun pitää melkein ottaa vähän paksumpia vaatteita pois ja käydä istumassa ihan teepajalla ja ohkaisilla housulla tuossa, mikä on semmoinen ajopuku. Niin. Vetää vaikka vähän vyötä kiinni sinne. Kyllä. Pikkusen mallataan, että onko se nyt sellainen, että pitääkö sitä vielä siirtää vai eikö. Niin, tosiaan tässä nyt tänä viikonloppuna koitetaan saada mahdollisimman paljon tämä etenemään. Mulla on ensi viikolla taas on pari päivää sellaista, että mä pääsen tekemään mitään. Eli nyt on käytännössä tämä lauantai ja sunnuntai ja sitten varmaan viikon aikana on jotain pientä kerkiä tekemään. Ja perjantaina pyöräkulumat ja lauantaina onkin kisat sitten jo. Niin. On tää silleen hyvällä mallilla, kun tää käy ja ilmeisesti liikkuukin. Ja... Ei oo kokeiltu liikkuuksen, mutta mä luulisin, että se liikkuu. Niin. Se silleen on kuitenkin hyvällä mallilla. Että... Kyllä. Ja meillä nyt on hyvä tilanne silleen, että tosiaan kun lähdetään vaan testaamaan sinne lievästuorelle, jossa tuntuu, että tai se hajoaa vaikka ekan linkin jälkeen, niin lyö autokärille ja tullaan pois. Niin, ei ole mikään ongelma. Ei ole silleen,
ei olla pitkässä matkassa, että jotain varaosia otetaan mukaan, vetoakselia ja toinen perä ja tämmöisiä, että jos nyt sattuu, että... Niin, nehän me vaihdetaan siellä, jos tarvitaan. Niin, ne on kuitenkin semmoisia komponentteja, mitä saadaan maastossakin vaihdettua kyllä. Ai niin, hei, nyt pitää ennen kuin minä unohan, niin tuota... Pikku Ahvenhan lähetti meille taas paketin ja tota, täällä on tämmönen... Tän voisi niinku ylävesiletkun väliin laittaa. Meillä oli se, silloin ilmattiin vähän tota hommaa, jäähdytysjärjestelmää, niin se lähetti tällaisen. Katsotaan, onko tällaiselle tarvetta jossain vaiheessa. Tuohan menisi ihan letku. Letkun laittaisi poikki ylävesiletkusta ja siihen väliin niin tota... Optio. Niin, tommonen optio tuli. Tuolla on, ainakin jos ei muuta, niin huoltoautossa mukana ja lemmarit ja... Niin, se kyllä. Se on äkkiä sitten laitettu kyllä. Jos tulee semmonen ähpuh-tilanne, niin... Kyllä. Ihan hyvä. Ei mitään, kiitoksia vaan siitä. Kiitoksia vaan, joo. Tosiaan. Voi olla jossain vaiheessa apua. Kyllä. Mut joo, ei mitään. Me ruvetaan touhuamaan ja... Pidetään tajat vaikka vähän ajantasolla. Tässä kuvaillaan taas teille videota tässä ja katsotaan, mihin päädytään tämän päivän aikana. Jännänä. No niin, palataan. No niin, Matti tosiaan toi tommosen alumiinitangon vaihekeppiä varten. Tässä on tää alkuperäinen keppi ja tämän mallin mukaan olisi tarkoitus tehdä sitten toinen tämmönen alumiinista, tämmönen vähän kevyempi. Ja minä tein tämmösen nupin tähän vähän niin kuin mallasin. Tietysti on, kun oli aiemmin puhetta Matikas, että tämä sama nuppi, että tämä on hyvä. Mutta minä ajattelin, että jos suoraan sorvaisi tuosta tangosta tuohon nupin, niin ei tarvitsisi tehdä kierteitä eikä mitään. Suoraan tulisi tuosta tangosta, mutta kun ei saada halka sieltä ihan niin iso kuin... Toi tango-materiaali tietysti ei riitä, niin minä tein tuommoisen koeversion ja Matti tuossa äsken sitä katteli ja kyllä se sen hyväksyi, että kyllä hänelle käy tuommoinen vähän pienempi nuppi tuohon päähän, niin minä jatkan tätä projektia nyt sitten, rupean sorvaamaan, katsotaan minkälainen tehdään, että hyvin tämmöinen saman tyylinen olisi tarkoitus tehdä kuin tämä vanha, että minä rupean sitä nyt tuossa tekemään ja katsotaan saanko mä valmiiksi. Mutta ei mitään. Palataanhan taas. No niin, tässä on nyt vähän Matikas touhuttu ja eessä on nyt roiskeläpät paikallaan ja täällä on nyt ohjaamossa sitten pehmustetta on tässä laitettu paikalleen ja täällä on nyt tosiaan niin tänne taakse laitettiin vähän pehmustetta sillä lailla, että tässä on tässä verkossa, kun on toi kypärä, ja kun sitä laittaa siihen, niin ei kolhisi sit kypärää niin herkästi, kun siinä on vähän pehmustetta tuossa putkessa tossakin. Se ei ole mitään muuta varten tuo pehmuste tossa. Että ne on ihan jees. Ja Matti on vähän maalaillut tonne pohjaan nyt, että tuolla pohjassa on vähän noita maalaushommia, ja... Nyt sillä taitaa olla. Mitäs sulla on, Matti? Ota töpseli irti. Keskimmäinen. Ei kun keskimmäinen. Mitäs sulla nyt on menossa? Polttane tankin huohotus. Kävin varaosan marketista. Hakemassa letku. No niin, se on siinä ja... Väärinpäin, kun eikö sitä näe? Tää pitäis olla sinne huottimeen. Onks tää mitään? Kaikkea siellä kyseletkin. Minä tossa tein vaihekepin. Vaihekepi, se on nyt muuten valmis, paitsi tuon noin lukitus ruuvit sitten, niin nyt se on muuten valmis ja punnitaapas mikä meillä oli lopputulos.
460 grammaa on tuo vanha. Ja nyt tää uusi on 211, 210 grammaa, niin mitäs siinä? 250 grammaa on kevyempi tää nyt, tää uusi keppi. Mutta minä mallasin tätä keppiä tuonne autoon paikalle, niin tuli pieni probleema vastaan tässä nyt tässä hommassa, että joudutaan taas vähän tutkia tätä hommelia, niin tää on jotenkin ihan älyttömän väliä tää vaihekeppi, siis ei tää minkä mä oon sorvannut, vaan tuo mikä on tuolla vaihelaatikossa kiinni, että tää kääntyy tälleen ihan älyttömästi tässä. Ja se nimenomaan kääntyy, se ei niinku mene vasemmalta oikealle, vaan se kääntyy sellainen niinku hassusti. Ja sitten tässä on semmonenkin juttu, että kun meillähän on niinku, tuolla on niinku pakki, niin meillä ottaa tuohon käsijarrukahvaan, niin nyt tuo vaihekeppi kiinni. Ja sitten tuolta pitäisi saada niinku ykkönen päälle, niin ei saa edes ykköstä päälle, kun se jää tuohon noin. Että tässä on nyt joku probleema. Mietin, onko tuo käsijarrukahvaa mahdollista olla vähän väärässä asennossa, että en tiedä, pitäisikö se olla vähän tuonne oikealle kallellaan enemmän. Se voi olla, että mä oon sen asentanut vähän tuohon väärään asentoon, se on mahdollista, mutta tääkään ei ole kyllä normaali, että tää on nyt näin väliä tää vaihekeppisysteemi, niin mä joudun nyt ottaa ton vaihekepin ylös tuosta vaihelaatikosta ja tutkimaan tämän tilanteen, mikä siinä on oikein homman nimi, niin semmonen ekstra homma tuli nyt tähän näin, mutta ihan hyvä, että tässä vaiheessa vielä huomattiin, niin se keritään hyvin tässä katsomaan, mikä sitä vaivaa. Varmaan tämä tankki irti. Tankki irti. Niin, just tuon saas tuon letkun puolta tuonne niin ulos tätä kontista. Mut joo, ei mitään. Me tässä jatketaan taas hommia, niin ruvetaan jotain äimistelemään. Ei muuta kuin palata. No niin. Tässä ollaan taas vähän lauantaipäivää askarreltu Matin kanssa ja hommathan on aika hyvällä mallilla. Se alkaa näyttää kilpailulta. Ja niin, kyllä se vaan siitä pikkuhiljaa. Jos ei se ole vielä näyttänyt. Niin. Matti taisi tuossa vähän istua hytissä ja ei sitä nyt vissiin toistaiseksi ainakaan ohjauspyörää tarvii siirtää. Sillä, kokeillaan näin. Niin, kokeillaan, onko se hyvä vai ei. Me ollaan sitten viisaampia sen viikon päästä. Niin, viikon päästä. Niin. Mutta kyllä mä luulen, että mä oon aika sopeutuvainen ollut tuossa. Niin se ehkä pikkasen, mitä katsottiin, niin se on vähän... Se on niinku sivussa, tuolla niin, keskemmällä. Niin, vähän keskemmällä, mutta mä luulen, että kun siinä kun veitään kypärä päähän ja näin poispäin, niin en mä sitä asiaa edes huomioon. Niin, kyllä. Niin se oli silloin aikaisemmin, kun eihän tuo koskaan ole niinku keskellä ollut tuossa se ratti. Niin. Niin se silloin alussa tuntui, että hankalalla se ajoasento, mutta kyllä siihen vaan oppii. Niin, kun ei sitä sitten huomaakaan sinne välttämättä. Ei, ja kyllä se niin paljon paremmalta tuntuu nyt tuo homma, kun se alkuperäinen siinä. No, se nähdään sitten viikon päästä, että kuinka hyvä se. Kyllä. Ja jännityksellä kyllä on. Niin, kyllä. Joo. Listan mukaan meillä ei ihan hirveästi enää ole tuossa hommaa, semmosia pikkujuttuja vielä on jäljellä. Just teippejä ja muita ja sen sellaisia. Niitä tehdään tuossa ensi viikon aikaa. Isommat jutut on, pyöräsuuntaus on jäljellä. Se on yksi iso homma. Siinä saattaa mennä jonkun verran aikaa ennen kuin ne on vatuloitu kaikki kohdalleen. Mitä muuta? Sitten on noita turvalaitetarroja ja sitten on sponsoritarroja laitetaan, mitä meillä nyt on tällä hetkellä. Tarroja olemassa, niin laitetaan niitä ja... Kyllä.
Ei vielä kaikilta, ei ole saanut uusia tarroja. Mut. Aika hyvältä näyttää nytte. Mutta ettei se liian hyvältä näytä, niin tosiaan viimeiseksi illaksikin jäi vielä hommaa kyllä. Niin. Huomennahan me menettiin vähän pitää semmonen... Onko se promopäivä vai... En tiedä mikä... Valokuvauspäivä vai mikä... Niin. Mä... Vähän suunniteltiin, että otetaan kuvia, kun se nyt on niin tässä kunnossa, niin... Vähän muistoja arkistoa. Niin, ensimmäistä kertaa omiin apuneen. Mitä 7 kuukautta tässä on ollut? Niin, kyllä. Varmaan tuohon ulos ehkä vähän otettava. Ja... Niin, ja tuossa huomenna pestässä. Ja... Metalli mujuu pois päältä. Ja... Kyllä. Otetaan vähän kuvia. Ja... Miltä se näyttää vähän kauempaa sitten, kun saa sen kokonaiskuvan. Kyllä. Niin ei tässä tallissa oikein, kun... Sellaista välttämättä ihan saa. No, mut ei mitään. Kädet syhyä. Kyllä. Pääsee koittamaan. Käsijarru kahvaa jouduttiin vähän vielä, tai koko mekanismia jouduttiin vähän tuosta tonne, säätää tonne päin, tuli niin lähelle tohon. Mut nyt ainakin mahtuu pakki tosta kahva ohi ja ykkönenkin jo tuolla noin, niin, mutta se ei mene nyt päälle, niin. Mahtuu kyllä varmaan niitä käyttämään tossa noin, että vaihekepin sai valmiiksi. Toivottavasti kestää. Aika paljon kevyempi se nyt ainakin on kuin se rautanen ja Joo, ei tässä nyt oikein osaa sitten taas sanoa sen enempää, että onks mä teille näyttänyt tän trippimittari on nykyään tässä ovessa sitten tuona. En mä muista, onko mä videolla näyttänyt sitä, mutta... Se ainakin teit sitä tukea silloin. Niin. Mut se on nyt tossa ovessa toi. Se on aika paljon helpompi käyttää tuota. On joo, se on siinä aika hyvä. Mutta joo. Olisiko se meidän tämän päivän puuhastelu tällä kertaa tässä ja huomenna vähän jatketaan ja varmaan koitetaan huomiseltakin vähän jotain videota ja jotain saada aikaiseksi. Niin, koitetaan saada tuommoinen ainakin auton ympärillä kävelykierros. Kyllä. Se on vähän sen laajemmalta tuo näkymä, mikä... Kyllä. Mitä, minkälainen tämä nyt on. Ja sitten tosiaan livenä näkee sitten viikon päästä, että tosiaan niin. Kellä on mahdollisuutta tulla kahtomaan ja moristamaan. Sieltä meidät löytää sitten pitkästä aikaa varikolta ja sitten viivaltakin. Kyllä. Onhan tässä nyt muitten ajoja jo pitkään seurattu. On tässä seurattu käytä syyhynnyt jo, ties kuinka paljon. Tietysti Max Attackia me nyt ei lähdetä ajamaan, että ihan vaan testiä ja opettelua, mutta mä luulen, että kuitenkin ei me ihankaan semmoista niinku puolivaloilla ajeta. Se on varmaan soraa lentää. Niin jää, mä tiedän. Saa nähdä. Sen verran muutama liikki saa. Kyllä. Mutta ei mitään, me lopetellaan tältä päivää. Tossa tosiaan semmonen tuli vielä mieleen, että se Flectin toinen nopeus pitää vielä ohjelmoida sinne moottoriohjaan laitteelle. Se on vielä ohjelmoimatta, mutta minä vatuloin sen joko tänä iltana tai huomenna aamuna tai huomenna päivällä tai joskus tässä ne ihan laitan tietokoneen kiinni. Ja minä voin teille kuvata sen homman. Minä silloin kirjoitin muistiin sen sähköjohon, mihin minä kytkin sen. GP Out 3 on nyt kytketty se, mutta sitä ei ole vaan ohjelmoitu sinne, niin katsotaan, osaanko minä ohjelmoida sen vai joudutaanko ottaa viisaampia yhteyttä. Niin mutta ei mitään, tältä päivää, niin kiitoksia taas valtavasti seuraamisesta ja palataanhan seuraavalla videolla. Morjes! Moro!